Hyvää päivää! Päivää! Tänään on se päivä, kuin 20 000 tilaajaa meni rikki meidän YouTube-kanavalla. Ja me halutaan kiittää teitä kaikkia ihmisiä siellä, jotka on meidän kanavan tilannut. Ja ihan oikeesti, tää on ihan älyttömän siistiä ja... Älyttömän hienoja juttuja vuosien varrella tapahtunut ja uusia videoita tehdään koko ajan. Aina kun vaan keritään ja aivan naamaveressä tehdään niitä, kunhan vaan aina keritään. Joo. Mutta ihan oikeesti niin tosi vilpittömät kiitokset kaikille, jotka on meidän kanavan tilannut. Kiitos. Ja suositelkaa kavereille, jos... Kertokaa Facebookissa. Ja älyttömästi te olette hyvin kommentoinut meidän videoita. Lisää kommenttia. Antakaa vaan, olkaa aktiivisia. Ja... Mikään ei ole huono kommentti. Miksi sinne saa pistää ruusuja ja risuja niin paljon kuin haluaa? Ja, mutta tosiaan, niin kuin, tosi paljon halutaan kiittää nyt ja tota noin... Joo. Niin. Mikäs siinä? Eikä tässä voi muuta sanoa kuin kiitos. Näillä eteenpäin ja uudet 10 000 luvut. Joo. Pian mittarilta. Niin. Toivotaan näin. Mitä vilpittömät kiitokset tosiaan ja nyt Hiiro laulaa teille laulu. Joo, tosiaan vuorossa olisi tämmöstä itä-persialaista kurkkulaulantaa vuodelta muistaakseni 1630. Joo, annappa tulla semmonen kiva törä. Persianlahden sodasta. Hiljentykäämme ja kuunnelkaa taidetta. Joo. Joo, siinä oli kertosäe. Se on erittäin lyhyt, mutta tuota, tarttuva. Joo. Siinä on se. Kuten huomaatte taas niinku, tässä on niinku, siis niinku kiitos vaan huomioon sydämiöstä. Näinkin hienon biisin saitte kuulla Iiron tota näin, suusta. Että. Se on kyllä kovan suvussa kiertänyt tämmönen. No joo, sen kyllä huomaa. Tää on melkein sellaista kadonnutta taidetta. Tää on juuri sitä. Sitähän me tehdään. Me tehdään se kadonnutta taidetta. Kadonnutta taidetta. Mikä varmaan katoaa. Mikä varmaan katoaa. Siis sillä, että mitä ei, kukaan ei yleensä ymmärrä. Siinä kohtaa, kun ihmiset oikeesti sivistyy. Niin, ja niinku, ne niinku erehtyy jotenkin niinku luulee, että se on vaan niinku jotain paskaa. Niinku monet kommentit on yleensä sitä, että niinku... Tämä on paskaa. Se oikeesti niinku sille syvällä niinku vaan tarkoittaa sitä, että ai vittu, te olette hyvin. Siellä jossain sen paskan keskellä kasvaa semmonen hyvyyden siemen. Pieni voi kukko. Siis, niinku me ollaan todistettu se, että niinku paskasta voi kasvaa jotain. Suuri paska. Suuri paska. Niin. Siis semmoinen. Siis me ollaan niinku todistettu se, että paskasta voi niinku kasvaa vielä suurempi paska. Kyllä. Great paska. Ja ei nyt, mutta siis oikeesti, kiitos. Kiitos. Mahtavaa.